Ja tervetuloa taas tänne meidän Henri Sankarin, no älä nyt häiritse kaveri siellä, Henri Sankarin seikkailuihin. Viimeksi oli erittäin rankka jakso. Vanhempien hautaaminen ja melkein kuolema kohtasi, mutta nyt me ollaan täällä lämpimän hellan ääressä. Ei täällä kyllä ulkona ole kylmä, että mä en tiedä mikä efekti tuo oli, mutta nyt ollaan kuitenkin täällä. Näköjään nälkäkin alkaa olla. Onpas meillä rönsyiset vaatteet. Mitä meidän pitää tehdä? Ja viimeksi mä huomasin, että mun kamat oli onneksi tullut tänne. Niin se on hyvä. Mitä tää tarkoittaa? Tää tarkoittaa, että sen kunto on heikentynyt. Eli kun mä käytin tota, niin sen kunto heikkeni. Okei. Get your things from the trunk. No en mä kyllä mitään ottanut, mutta ei kai se haittaa. Missä meidän pitää mennä? Meidän pitää mennä näkemään jotain Sir Radrigi, ei kun Radshikia. Mitenhän sinne pääsee? Tää on niinku pimennossa. Missähän tää kylän portit on? Pitäisikö mä ottaa jotain mukaan? Miltä mä nyt tällä hetkellä näytän? No aika rönsyseltä. Eli otetaan jotain mukaan. Ainakin me tarvitaan rahat mukaan. Ne on tärkeitä. Joo. Sitten. Laitaanko me armoria päälle? Vai laitaanko me hänen ne alkuperäiset heinähattu ja vilttitossu vaatteet? Siinä tossa on tämmöset pöksyt. Voidaan ottaa vähän paremmat pöksyt. Otetaan tällainen hattuki. Tarvitaanko me jotain aseita mukaan? Otetaanko me yksi povi? Mä en yhtään tiedä mitä mun pitää ottaa mukaan. Oliko mulla ei ollut kenkiäkään? Onko täällä jotkut arvottomat kengät, jotka vois ottaa? Hei, tossa on hienot hatut, mutta näitten arvo on niin hyvä, että en mä halua, että nuo kuluu. Mä en tiedä, kuluuko ne vaan niinku taisteluaikana, että jos ottaa osumaan, ne menee rikki, vai kuluuko ne ihan normikäytössä? No, mä otan vanhat puutsit. Hei, kaulakorukin otetaan. Ja varmaan ruokaakin olisi hyvä vähän ottaa mukaan. Nälkähän sitä tulee. Hei, sormus. Mä en tiedä, antaakohan nämä korut mitä boostia tässä pelissä. Tuntuisi, kun tää on vähän realistinen, niin ei ehkä anna, mutta en tiedä. No nyt meillä on aika paljon. Sittenpä puetaan näitä. Noniin. Laitetaan vähän hienommat housutkin. Ei Henri näytä. Oho, mitä mun naamassakin on joku jälki? Ai niin, tarvittaisiko me joku miekkakin ehkä? Laitan nämä korutkin päälle. Noin. Otetaan joku miekkakin varmaan. Se olisi ihan hyvä. Onko tämmönen neula miekka, needle hyvä, vai onko mulla myös tällainen? No se on noin arvokas. Mä en tiedä kansiiko mun myyä noita arvokkaita vai käyttää. No, otetaan neula. Noniin. Onks nyt Henri on erittäin edustava? On kyllä. Onks täällä jotain? Hei, tästä voi syödä. Joo, me syödään. Älä, Henri, älä valita. Sä saat ruokaa ihan juuri kun kerkiin. Ja sitten menemme katsomaan, miltä tää näyttää. Ja sitten tuli näköjään jotain lisäosatehtäviä. Mun mielestä mä otin sellaisen paketin, missä on kaikki lisäosat ehkä. En tiedä, mutta pestää kuitenkin vähän itsemme ennen kuin mennään tonne kaupunkiin, koska eihän kaupungissa voi näyttäytyä miltä, menen sanoa ruususelta. Minähän me mentäis? Tai siis miten me mentäis tänne? Täällä on joku tapahtuma, tuo on joku DLC-questi. Täälläkin on joku DLC-questi. Täälläkin on DLC-questi. Millerille voi jutella. Pitäisikö meidän mennä tätä päätehtävää kohti? Ja vähän myös tutkia paikkoja. Olisiko se tänään episodina? Kyllähän mä kerrokin noita muita tutkia myöhemminkin. Ja mitä mä oon ymmärtänyt, niin tässä tärkeintä olisi treenata taitoja, koska muuten tästä tulee hyvin vaikea seikkailu. Itse asiassa taidoista puheen ollen, mä voisin katsoa mun skillit. Mitäs täällä on tullut? Herbalismi, onko täällä uutta avautunut? Ei. Juomista? Ei. Onko täällä uutta? Ei. Entäs lockpickingia? Ei. Stealthia?
Täälläkö on? Joo, on 2 eri. Voisi ottaa infon tuohon viereen, niin tietäisi mitä nämä tekee. Tästä mä oon ymmärtänyt, että näitä pisteitä voi säästääkin myöhemmäksi. Mun mielestä kumpikaan näistä ei ole silleen hypermerkittävä mulle. Onko näissäkin skillejä? On, mutta ei mulla ole mitään noista kehittynyt. Katsotaanpa näitä pääskillejä. Otetaan main levelit pois. Strengia on 2. No en mä halua ruumiita kannella. Blocking vie vaan vähemmän staminaa. No tää on kyllä hyvä. Tää on varmaan sellainen, mikä kannattaa opetella. Mitäs täällä on? En pysty. En pysty. Puhetta pystyisin. Eli kun lowborn, niin kuin peruskansalaisille juttelusta saa bonusta tai näille aatelisille vai mikä ylempi luokka onkaan. Mikäs tää on? Tässäkin on niinku, että kauppias ei menetä niin helposti temperamenttia tai kärsivällisyyttä, mutta onko se lopulta merkittävä skilli, kun sä voit teoriassa ottaa aiemman savetuksen, mutta tässä on se savetussysteemi vähän erikoinen. Ehkä mä menen vaan noilla, mitkä mä otin nyt. Ja savetukset tuli muuten mieleen. Pitäisikö mä ottaa sieltä boksista ne mun savetusitemit? Eikö mulla pitäisi olla niitä? Menikö mä nyt oikeeseen mökkiin? Meni. Oliks ne nää Savior Snapsit? Ne mitä pystyt tallentaa? Ehkä. Mä en ole nyt ihan varma enää. No? Lähetään nyt suunnista ennen kuin ilta tulee. Mitäs sinä teet? Jotain on pelet. Ehkä mä en Teressankaan juttele, koska kuitenkin avaan vahingossa jonkun sivutehtävän, mutta tonne mun pitäisi päästä. Se näyttää, että mun pitäisi mennä tuolta kautta, eli pitääkö mun lähteä vaan eteenpäin tänne juoksentelemaan? Kai. Hei kaveri, oletko nähnyt kylän porttia? Mitä mä voin puhua tästä kaupungista? No, mä puhun äkkiä. No niin, siinä mä te ette nähnyt mut pikakeskustelut hänen kanssaan. Kerrottiin vähän tästä paikasta. Mä kyselin. Mutta mä oon ymmärtänyt myös, että nyt periaatteessa tää maailma on avoin. Eli mä pystyisin lähteä ihan minne vaan. Mutta kai me mennään sisälle rakennukseen. Onko täällä nokkasia? Ihan kuin mä oisin nähnyt. Hei, fast travel. Mitähän fast travel varmaan sekin vaatii tietenkin jotain potionia, luulisi ainakin. Kerätään vähän unikkoa. Jos on jotain mukavia henkilöitä, niin voidaan hänelle antaa kukkanen käteen. Kyllä karisma nousee. En tiedä, pystyykö tässä antaa kukkia. Mutta nyt mennään sisälle. Terve, terve, olen tulossa kaupunkiin. Hui. Älä säikähdin melkein, kun pysäytit niin äkkiä. Of course you are, lad, and I'm the Pope. What do you want from his lordship, and what makes you think he'll see you? Mikäs me näistä otetaan? Taistelu, rahaa. Vai että olen blacksmithi, mutta enhän mä oo sen blacksmithi. Ollaan rehellisiä. Tuolla vasemmassa näkyy jotkut nuo skillit. Paraneeko ne, jos nyt mä ensin osan tai? Onnistuukaan. But I know about honor and duty. And mine is to tell Sir Radzig what happened to the sword he commissioned. All right then. Onnistui. It'll be your skin if Sir Radzig isn't pleased. He's sprouting legs and running off. Näkyykö tässä jotenkin, että mikä hän on? En mä tiedä. Jutellaan Peranille. What are you doing here? I took you for dead. Oh, it's a long Onks tää joku mun vanha tuttu? Mä en muista enää. How did you get out of Skalitz? You wouldn't believe it. A frightful storm broke that night and Sigismund's heathens ran back to their camp. They never dreamed Sir Radzig would use the storm as cover for our escape. The entire village slipped away as quiet as mice while no one watched. In the morning when those bandits attacked, all they found was an empty castle with an old goat inside. I wish I could have seen their faces. No hyvä, että selvisit. Tricked them nicely. See you later. Minnehän mä pitää mennä? Onks mä menossa väärään suuntaan? On. Onko se tuolla linnoituksessa vai? Näköjään. No, mennään sinne sitten. Onpas teillä hienoja hevosia. Myttäks mulle yhden?
on ravi. En oo ravihevonen, mutta mikä se ratsastajan nimi on? It is him. What are you doing here, lad? We thought you were done for. Sanotaan, että... No aloitetaan vaikka tällä. Bandit hyökkäs mun kimppuun. Jää heti puhe kehitty. And why for God's sake did you go back there? Who else but cutthroats and bandits did you expect to find? I needed to bury my parents. Oh, I see. Your father fought like a lion. I'm sorry. He saved my life. And not just yours. He was a good man, and you did right to bury him. I didn't even manage that. Meinasin jo sanoa, että en mä onnistunut siinä. And just what could you have done at Skalitz? If you tried to fight, the both of you will be dead. He gave his life for yours, Hal. So you'd better make good use of it. You're right. And just what are you doing here? Kuka tuolla puhuu tai laulaa, en tiedä, mutta no... Mä oon menossa Sir Radzigin luokse. Mr. Radzik. Is he here? He's in the palace with Sir Hanush of Ratai. They're feasting in the Knight's Hall. What do you want with him? My father made him a sword. He asked me to deliver it to Sir Radzik. I don't see any sword. No. Bandits attacked me and stole it. I need to tell his lordship what happened. And then I'm gonna find the sword. Of course you are, Hal. Onko tässä pelin päätehtävänä löytää tuo miekka? Luulisi. Minnekäs... Missä se niinku on? On se tuolla. Mä en tiedä... Tää peli aiheuttaa musta jotain uusia puolia. Mun tekis mieli joka rakennukseen mennä pölliin tavaroita. Mut nyt kädet kiinni ja keskitytään peliin eikä pöllimiseen. Onks tää oikea suunta? Ei tää tietenkään kerro. Terve. Saaks tänne tulla? Mä en tiedä, onko mä nyt oikeassa mökissä. Kuka ei oikein aina kerro tässä, että minne mun pitää mennä. Kuka sä oot? Privaattiarea, sori. Ehkä tää on väärä paikka. Tuo on lockpikattu. En ala ehkä hänen selän takana sitä lockpikkaamaan. Veikka, että hän on tuolla tornissa. Onko tää kielletty alue? Ei, se olikin oikea alue, ehkä. I have to tell you in all seriousness that this land of ours is in the shit. Mä jo säikin, että pidättikö ne mut. Deep fucking shit. Don't you agree? I might not have put it as eloquently as you, Hanush, but I've been driven out of my own castle, so I'm hardly going to disagree. Indeed. But Birkstein is yours for as long as you need it. Room enough for your men and you here at Rattay, and I'm sure my ward won't have any objection to me lending you his castle. I'd be honoured. Pechstein is at your disposal as long as you wish, Your Grace. Just as well you have another castle at the other end of town, eh? At any rate, I'm beholden to you, Sir Hans, and to you, Sir Hanush. I don't like to speak ill of your people, Sir Radzik, but, well... There's no love lost between the townsfolk and the refugees. There's been talk of criminality. No, they'll have to get used to it until the situation's resolved. But when will it be resolved? And what on God's earth is this war even about? I won't lie, sir. I don't understand it. You aren't alone, Father. I believe Sigismund's original intention was to persuade Wenceslas to accept the imperial crown and to leave the rule of Bohemia to him. Who could blame him? I know Wenceslas is a friend of yours, Radzig, but even you have to admit he brought it upon himself. I can't deny the king neglected affairs of state for other pursuits. There is a need for order in the land, but I don't think the lords who sided with Sigismund realized just what Hungarian order looks like. Hungarian order? What concerns me, sir, is how a good Christian could resort to such brutality. To give him his due, I don't think he expected the lords of this country to stand behind the king. But thanks to him, we're tearing ourselves apart, and now he has to get things under control. But why in God's name does he have to use those barbarians? Money is the root of all evil, young sir. Wars are costly, and this one has dragged on for a year. Sigismund ran out of coin for knights, so he recruited those whore sons that settled in Hungary. The less he pays, the more they make up for it with plunder. That's why he attacked us. He was after our silver. Nyt mä tulin... Henry tuli taloon. No business here. Clear off.
Paitsi Henrin hattu on hävinnyt. Henry, Ja who pöksyt. disappeared after I clearly ordered him to remain at Townburg. I'm sorry, sir, but I had to bury my parents. Had to? Do you think you were the only man who lost someone there? But the others listened to their lord. And it wasn't just your own life you nearly threw away. So Robard and his men risked theirs to save you. I'm sorry, but I had to. Oh, there you go. When you have to, Radzig. Your father was a remarkable man, and your mother, she was remarkable too. They deserved a Christian burial. Did you manage that at least? En. No. I was attacked by thieves. I wouldn't be here now if it wasn't for that girl. Girl? The miller's daughter, Teresa. The miller's daughter saved you from the footpads? Well, there's a tale to tell your children. I owe her my life. She distracted them and then brought me to Ratai. But without Sir Robard, we'd both be dead. Oh, that's what I call a good woman. Hang on to that one, lad. Still, it's a great shame your parents are buried in unconsecrated ground. That means purgatory for them. Be quiet, Friar. I didn't invite you here to eat me out of house and home and deliver a sermon while you were doing it. If you're so concerned, Father, maybe you should save the innocent souls of these fine Christians yourself. Go to Skalitz and consecrate their graves. I assure you, if you're killed by bandits, your soul will soar straight to heaven, as long as someone buries you in consecrated ground first. If there's anything left to bury, that plump carcass of yours would be quite a feast for the wolves and the crows. And one skeleton looks much like another, so how would we know which were your ordained bones or those of Sigismund's Tartars? Be that as it may, why have you come here? I must get your sword back. Sword? My sword hangs here at my side. No, the sword my father forged for you. One of those thieves stole it from me. They almost killed him and he already wants to go back. Takes after his father, I suppose. Lad, I've lost a castle, a village, silver mines, and a good half of my subjects. Why would I miss one sword? Sehän on menettänyt vaikka That's mitä. what my father forged, and I promised him I'd deliver it to you. Niin, mä oon uskollinen kaveri. I'd feel the Jos same tehtävä way. on toimittaa, mä Prudence is teen the sen. better part of valor, and a dead man keeps no promises. Aye. The woman had to save his fat from the fire and now he wants revenge. What kind of fool are you, boy? He's no fool. Henry, you have courage. Niinpä. But you need training, arms, Niinpä. a horse. Or do you mean to beat this thief at dice? No, sir. Please, take me into your service and give me the chance to learn these things. The gall of him. Fled from the enemy, disobeyed your orders, duped Sir Divish, lost your sword, put Sir Robard in danger with his actions, and now he wants a promotion. Sir Capon's right. What you say is certainly true, except for fleeing the enemy. You would have run as well. Believe me. Henry's earned some punishment, but how do you punish someone who's already lost everything? Niinpä. Courage and blind obedience are good qualities for a soldier, but a wise man also appreciates loyalty, perseverance, and determination. Besides, that was a fine sword that his father made. If he thinks he can get it back, I won't turn it down. My lord, he's a peasant. You can't make a squire of a peasant. Why not? Someone made a priest of a pig. He isn't a peasant, father, he's a blacksmith, and recent events have left me in need of his skills. So, you'd like to enter my service? Sir, Kyllä, haluan. yes, I would. You won't regret Minä it. haluan, että minusta tulee sotilas. Probably will. I'm doing this for your father, lad. Don't disappoint me. Oh, fortune has finally smiled on you today, lad. Make the most of it. Now that I think about it, Sir Hanush, the boy needs training and experience, and you need spear carriers. That's true. The bailiff is always complaining about your people making trouble in the camp. Maybe one of their own among the guard might help. It might. In any event, it will prove valuable experience. But let's be clear. You're the one paying him. Captain Bernard, see to his training, and then send him to the bailiff. Yes, sir. And don't spare him. You can rely on it, sir. Don't forget, Henry. Don't disappoint me. En ikinä. I won't, my lord.
Onpas herkullisen näköistä ruokaa pöydässä. I feel quite hungry. Taasko mulla on nälkä? Mies mun sitten pitää mennä? Sitten pitää lähteä treenaamaan näköjään. Okei, mut eka ennen treeniä pitää vetää vähän juustoa. Cheese. Iltaa neiti. Koira. Eikö se voi silittää koiraa? Siinä on hyvä peli, jos voi silittää koiraa. Mitä? Traderi, missä? Onko mä taas menossa väärään suuntaan? Mä kyllä eksyn täällä koko ajan. Eikö mä tullut tänne ylöspäin pitäis mennä? Ruokakaupankin löysin. Hei, täällähän näitä paikkoja on. Beikkeri, pullaa sieltä. Ja tuolla taitaa olla taverna. Mä en kyllä taverna tee ehkä mitään oikein. Koska mun se... No savetuspaikka on periaatteessa täällä, mutta annan sinne matkaa aina. Mitäs täällä löytyy? Hunchman, onko se täällä? Onko se kirkko? Voi kyllä pian ehkä tänne mennä, mutta mä haluan käydä kirkossa. Terve, sisar. Aika pieni kirkko. Hei! Mitä hei? No hei vaan. Nyt mä löysin grindstone. Voiko siitä niinku kunnostaa tavaroita? Mikä se on nest? Hirveänä juttuja tulee. Täällä on varmaan joku talouskriisi menossa, kun niin paljon kerjää. Ja... Ei taas joku paikka. Mikä paikka tämä on? Cobbler. Taylor. Mitä sinä täällä teet? Eikö sun työpaikka ollut tuolla kaukana? Meihän töihin siitä. Miksi tässä on toinen taverna? Onko me nyt oikeassa suunnassa? Mun mielestä on. Fast travel point, okei. Hei, nythän mun pitäisi olla siinä kohdalla. Mitä mä missaan? Onks täällä? Captain Bernard's not here. I should stop by during the day. Ai mun pitää päivällä tänne mennä. Mitäs mä sitten hommailen? No? Pitäisikö mun huvivuoksi käydä katsoa mitä tuolta eteenpäin löytyy? Vai mennä seinää varten lepäämään ja odottaa aamua? Täällä on taas taverna. Iltaa. Nyt mä löysin jonkun lodgings. Mä teen silleen, että mä kävelen ton mäen nurkkaan ja katon mitä täältä näkyy vähän ympäristöä. Sitten me menemme ehkä nojailemaan seinää vasta ja odottaa aamua. Ei täällä taida kyllä olla mitään. Ja sen hassu jutun mä huomasin äsken. Näkyykö tässä nyt varjo? Näkyy. Näkö juoksee. Niin tuo varjo juoksu on kyllä aika hauskan näköistä. Sille pientä robottikävelyä. Mutta mennään nyt sinne takas. Ei täällä ollutkaan mitään jännää. Kun mä veikkaan, että en mä tässä illan aikana kerki mitään minitehtävääkään tehdä, niin on se varmaan järkevintä mennä odottelemaan. Mä en tiedä mikäkään tässä olisi järkevin plääni, että pitäisikään mun kehittää eka itseeni täällä ton kaverin kanssa sitten alkaa päätehtäviä vai minitehtäviä vai... No, mietitään sitä sitten tulevaisuudessa. Mitäs tässä on? Hevosen lantaa. Mielenkiintoinen huomio, Henry. Mä kun katsoin tässä tätä skippaussysteemiä, niin käytännössä mun energia koko ajan laskee. Jos mä skippaan aamuun näin seisoessa, niin mulla on tosi vähän energiaa. Ja musta tuntuisi ainakin, että energia vaikuttaa myös siihen treenaamiseen. Eli mun on varmaan pakko mennä nukkumaan tässä välillä. Oho, tossa on vähän korkea pudotus. Tuosta me ei ehkä mennä. Miten mä pääsen tonne turvallisesti tonne alas? Mä lähden nyt yrittää etsiä... Au. Ei ihan noin pitänyt mennä. Mutta, niin kuin olin sanomassa, mä lähden nyt tässä etsiä mun... Mikäs tässä on? Shrine! Lähden etsiä mun nukkumapaikkaa ja mä tuun sitten aamulla uudestaan. Nyt me herättiin ja... Häh? Mä luulin, että mä saan olla täällä. Mitä sä huudat? Eikö mä saa nukkua täällä sängyssä? Mä oon Henry. My name's Henry.
Thank you for taking care of me here. My name's Peshek, and I'm the miller here. You've already met my niece, Teresa. She took care of you for 2 whole weeks while you were in limbo. And talking of you being at death's door, while you were lying here, you worked up quite a bill with the bloodletter. Hän ei He oo came mukava. now and again to keep you alive with his potions. That quack doesn't come cheap. I paid him what I could, but I still, that is, you still owe him. I see. Well, it's better to be in debt than to lie dead in a ditch. What do I owe? I'm not afraid of hard work. You won't pay for that shoveling manure. I might have a better job for you. And it's not something any fool can do. If you prove to me you're a clever lad, I might trust you with something you could really make money from. What do you say? Kumpi mun kannattaa tehdä? No, kai me Well, what would you need? suostutaan tekemään jotain. A trifle. Just to take something from someone and bring it to someone else. And not get caught while you're doing it. Ai That sounds varastustehtäviä. straightforward enough. Except for not get caught. Why would anyone want to catch me? Oh, don't worry. It's just a job like any other. Only this one requires, let's say, the right moral disposition. Do corpses bother you? No honourable man should touch them. That's the executioner's job. Did you expect I'd give you a hoe and send you out to the fields? You can dig all right, but somewhere else. I want to know whether you're going to hide behind some stupid fucking scruples, or if you might be useful for more unconventional work. No, kerro enemmän. Prepared for just about anything, but that's a bit much. But go on. Tell me more. Mä olisin voinut maksaa hänen suoraan, mulla on kyllä rahaa, mutta kyllähän tehtävät yleensä on mielenkiintoisempia. Trouble is, they buried the ring by the gibbet along with the villain they hung while he was wearing it. Jesus Christ. You want me to dig up a corpse, Mun pitää ruumis take a ring kaivaa. from it, and give it to your friend in Kohelnitz? Is nothing sacred to you? Money first, morals later. That fellow is dead. He won't miss it. Whatever bleeding heart came up with the idea that it's disrespectful to disturb a corpse never read the Bible. It's still a human body, only it's missing a soul. Why be disgusted by something created by God? No kyllä I think me I've already heard more than I tehdään. need to know. You've got the tongue of the devil himself. If you tried hard enough, I bet you could justify sodomy with a goat. Watch your mouth, boy. There's a shovel here around the mill somewhere. If there's any problem, come and see me. And here's something on the side to make you dig better. Thanks. I'll need it. I can't believe I've come to this. Digging up corpses. Oh, and watch out for the executioner and his hounds. They're pretty savage. And I don't just mean the dogs. You can just throw them some meat. The dogs, that is. But the executioner? Well, don't vex him. God be with you. Okei. Quite hungry. Saanko mä nyt edes nukuttua? En. Can't be serious. Sleeping in other people's beds. Get out or you'll be sorry. Meniks mä... Get up! Damn. Eat something. Sä käsket lähtee mun, mutta mä en pääse lähtee. What do you think this is, an inn? Get the hell out of here! Hey, lad! Don't you want a little wager on the Ratte tourney? Nukuiks mä väärässä sängyssä ja sen takia tuo tuli? Do you think you own the place? Snoring here? Clear off! Sori, mut mä nukun nyt aamuun. Mä voin niitä ruumiita kaivella myöhemminkin. Mun pitää mennä treenaamaan. Plus sä olit se... Hey, lad! Don't you want a little wager on the Ratte tourney? No en halua, mä haluaisin nyt päästä ohi. You can't be serious. Sleeping in other people's bed. Ei. You'll be sorry. Hän jaksaa huudella. Mä lähden, mut... Koirakin on nyt eessä. Eikö mä saakkaan täällä nukkua? Mä en nyt ymmärrä. Miksi täällä sitten mulla näkyy sänky? Täällä. Ei näy enää. Toivottavasti mä en menetä niitä kamoja. Mitä mulla tapahtuu? Pitääkö mun syödä? Vai onks mä väsynyt? Ei, mulla on energia täynnä. Sinä ärrimörri. Missä täällä on se? Tässä on se tehtävä. No tää me hoidetaan joskus. Mutta eka me halutaan mennä sinne päätehtävää eteenpäin.
Eli takas tonne linnoitukseen. Pääsisikö mä täältä kiertää? Sillä itse asiassa siellä kun mä lopetin, että mä menen yöllä tänne, niin mä tipuin tuolta kalliolta alas, kun pimeällä en nähnyt. Niin piti ottaa savetusalusta. Tää näyttää ainakin polulta. Pimeällä tätä ei oikein nähnyt nimittäin. Voiko tästä edes mennä? Katsotaan, jaksaako Henry painaa mäkeä ylös. Jostain täältä mä tipuin ja kuoli. Hei, kyllähän tää Henry vetää ylös tätä mäkeä kuin raktorikonsona. Voitsi nyt meinaa taju lähteä. Tähän taisi jummata Henryn tie. Miten joku puska voi olla esteenä? Hei, come on, Henry. Kyllähän nyt puskan läpi pitäisi päästä. No nyt. Lopultakin. Oot sä paikalla, kaveri? Mihin aikaan se oikein tulee tänne? Pitääkö mun ootella vielä? Oliko se vasta päivällä, eli onko se tähän aikaan vasta? No kokeillaanpa tohon eka. Hei, siellä se on. Siellä se kaveri löytyy. Terve, Bernard. I'll be with you. Ja sitten treenataan. Varmaan basic training. Here for training. Yes, you're that boy Sir Radzig sent. Se mä oon. Yes, that's me. Let's get to it then, since that's what Sir Radzig wishes. And because you've never held a sword in your hand before, we'll start with something simpler. Hyvä idea aloittaa basicista, koska en mä muista sitä eka jakso juttua. So let's see what you're made of. Hold it properly and keep moving. Never stand still when your life depends on it. Shiftillä voi lokata joku tyypi. Esim näin ja sitten shiftillä. Joo. Right, good. Now try attacking. You've got to put your back into a good slash. No use waving the sword around like you're swatting flies. Go into the attack with your whole body. Try slashing from various sides to get used to it. Okay. Well done. Not bad. No niin, eri puolia. Joo. Good. Joo. That pointy tip isn't for decoration. Try stabbing me with it a few times. That's it. Good. Ai niin tässäkin nää voi eri suuntaan stäppäillä, okei. Okay. Slashing, stabbing, and movement are the foundations that you build everything else on. Now, let's try something more complicated. One strike I can simply fend off. You mustn't give your opponent time to react. String your strikes together. As soon as you finish one, begin another. Strike, strike, strike. Not bad. Okei, eli mun pitää tehdä tämmösiä. Okei. Now let's see how you do with defense. It's not hard to block a basic strike. Just watch out and move your sword into the path of the blow. Okei. Wrong, damn it! No kun mä yritän vasta opetella. No, again. Otahan Q, hold to... Nice. Hold Q. Sitä tarvii vaan Q:ta painaa. Well done. Mä luulin, että se pitää kohdistaa. That's it. Okei, eli ei onneksi blokkausta tarvitse kohdistaa, kai. Come at me and don't hold back. Ei tää kyllä ihan suju. Hän vaan puukottaa mua. Fine. No, ei se kyllä mitenkään kovin hyvä ollut. That's life. Let's try something more advanced. When in combat, keep an eye on the space between you and your opponent. That is your space. Try to attack from the side the opponent will find harder to block in time. If I'm holding the sword raised up, do an uppercut. If my sword is low, lunge. Let's try it. You strike a few times at the side where I'm not holding my sword. Okei, eli sinne minne se ei laita miekkaa, eli tänne. Very good. Good. No niin. Right, lesson 2. Everything you've learned about blocking is wrong. Okay. When I cover, I can simply fend off your blows with my sword and gain control of the space between us. But it's better not to control just the space, but actually your opponent's weapon. Attack, and I'll show you. All right, that will do. En mä tiedä mitä mä oikein tein, mutta tein jotain. As soon as I start to attack, you block. The move knocks the blade aside. No, not like that. You mustn't hold the sword there. You have to move along with the attack. Okei, eli on tässä tää.
Not bad. Okei, nyt tää alkaa sujuu. Eli se pitääkin blokata sille. Mulla on vaan ajoitus on vielä hukas. Concentrate and block just at the moment I start attacking. I'll strike you from above each time so you can see it well. Eli käytännössä kun se laskeutuu just, niin sitten blokataan. That's it. Nyt liian aikaisin ehkä tein. En tehnytkään. All right. Good, good. Now let's try it at full speed. You probably won't succeed, but that's normal at the start. You must train. Let's go. Kukas sieltä nyt tuli? Jos mä olisin koko ajan tossa tehnyt väärin, niin olisiko mulla silti jotkut skillit toiminut? Esim. Sillä kun miekalla olisin lyönyt, niin olisin lyönyt koko ajan eri suuntaan minne pitää, niin olisiko mun miekkaskillit parantunut? It's Sir Radzig's orders. I know. I'm actually here to train at the archery range. My hand's grown heavy lately. You don't mind, do you, Bernard? Not at all, my lord. Good day to you, blacksmith's boy. Try not to hurt yourself. Okei, mitäs sitten? Where did we finish? Yeah, leading the opponent where you want him. There's one more way to evade a strike. You simply step aside, attack, and I'll show you. All right, try it. Eli sivuväistä seuraavaksi. See where you're going and hit you. That the same will happen if you move too late. I'll attack slowly now. As you see me, raise the weapon, jump aside. It'll throw the opponent off a bit, and there's your chance. Wrong! Okei, siis mun pitää noin väistää. Well done. Fine. Now try it a little quicker. Try and get used to the rhythm. Tämähän kestää. Tää taistelu on aika monimutkainen tässä. See a strike before it's even properly started. Well done. Well done. Well done. Very good. And the last thing for today, a trick. You raise the sword to force your opponent to block, but then change the direction of the attack at the last moment, and the opponent won't even know what hit him. Try it. Draw back the weapon, then change the attack zone and strike, so I don't have time to react. Okei, tätä pidetään pohjassa, mutta sitten vaihdetaankin. No! Ai ei. What is it? Sudden visitation by the Holy Spirit. Not bad. No niin. Okei. No, not like that. Noin. Nice. Well now, that wasn't too bad. Maybe we'll make a soldier of you after all. But don't get cocky. You have to train hard and persist. Joo, mä tiedän, mun pitää treenata, mä en tuu pärjää tässä muuta. Talent alone won't do. Practice. En tiedä, olisiko ohjaimella helpompi nämä taistelut. You can come and train here with me. I can teach you something more when you're up to it. Kiitos. Mitäs sitten? Don't leave yet. Sir Radzig also wanted me to teach you archery. Come with me. Okei, eli pitää lähteä jouskarihomma ja hoitelee. Hei, voit sä kävellä vähän nopeammin, kaveri? Hei, täällä ei koko päivää tultu, sä kävelet niin hitaasti. Bernard, sä kävelet niin hitaasti, mun tekis mieli hypätä tuolta sillalta alas. No ei oikeesti. Päivää, mutta voitaisko me mennä? Koska mä kävelin tosta ohi, mun mielestä se archeri on jossain tuolla. Ai se onkin siellä. No en mä ois tänne sittenkään osannut. Ei kai nyt täällä ole se koppava kaveri. Päivää. Let's see then. Take this bow, go and stand in position over there, and we can start. And another thing, put on this arm guard. Without it, you could flay your forearm with a bowstring, so be sure to wear it. Thank you, Captain. Save the thanks, and get in position. Now concentrate. A bow ain't exactly the weapon of choice of a knight, but it can come in very handy. You've got two bandits coming at you from a distance. You shoot one in the eye, drop your bow, and draw your sword on the other. Emperor Charles, God rest him, encouraged his subjects to learn archery. Okay. Even contests in Prague, but you wouldn't have gotten far there. You're holding the thing like a piece of firewood. But enough talk. There's the target. Try and hit it. Draw the bow, aim, and release. Try to get a feel for the rhythm. Inhale on the draw. Hold your breath for a moment. Missähän tässä se niinku se kohde on? Just let the string slide out of your fingers, as if you were about to draw it back more. It's all one movement. The arrow aiming at the target and flying. Shoot away.
What you have there is a training bow. The arrow drops quickly. Once you've trained a bit, you can get yourself a bow. Oho, osui jopa johonkin. Fly so fast you won't see them. Don't forget the arm guard. Once you've mastered the bow a bit, you won't need it anymore. Try shooting at a barn door. Has anyone told you you're supposed to shoot at the target? That flew nicely. Practice for a while, and no nonsense. Well, that was awful. No mä tiedän. Imagine a village yokel like you would have much skill, but you failed to meet even my low expectations. I don't know why you're wasting your time, Sir Bernard. Nothing will come of him anyway, and at the first sign of trouble, he'll run away like any other cowardly peasant. After all, he's done it before. What did you say? Calm down, boy. Keep in mind who you're talking. Henry meinas suuttua. Braggart who was born with a silver spoon in his mouth. Now you've really done it. You'll go to the stocks for that. Calm yourself, Sir Bernard. If the blacksmith boy feels he can prove himself, then let him try. Do you think you can beat me? No en usko. En usko. Very well. If you defeat me, I'll give you my bow. If you lose, you'll have to pay up. Do you even have any coin? I have enough. Oh no. Good. Then let's get to it. Tää ei oo nyt hyvä juttu. Tää ei oo nyt hyvä juttu. Eikä. En mä edes osu tuohon reunalle vaan. Se osuu niinku jokaisella. Ja nyt meni ohi. Mulla menee koko ajan tuohon laitaan. Congratulations, Sir Hans. Nicely shot. Thank you. En voittanut. It seems I get to keep the bow. So, blacksmith, do you know your place now, or do you need more reminding? Sir Hans, is this necessary? No niinpä. Mä eka kertaa ikinä käytin jousipyssyä. Explicitly told me. I know what he told you. You can just tell him I didn't listen to you. So what's it going to be, blacksmith? If we must. Excellent. Then let's go. Ei, me joudumme miekkataistelemaan hänen kanssa. En mä osaa tätä taistelua yhtään. Oh no. Oh no. Mä saan jotain blokattua, mutta kyllä suuri osa menee ihan päin mäntyy mulla. Pari hittiä mä oon kuollut. Well, we're even then. It looks like I get to keep my bow and you your groschen. I suppose I should give you credit for taking on my challenge, despite your limitations. Thank you, sir. Godspeed. Mistä mulla on jotkut hanskat jäänyt käteen? Unohdinko mä joku armorin päälle? We'll have more fun like this again soon. Could do with a bite to eat. Sitten mulla ei ole mitään ruokaa. Mitä nyt niinku tapahtuu? Mikä mulla on päällä? Mistä mulla nää on tullut päälle? En tiedä. Mitäs mun sitten pitää tehdä? No, mä en nyt ainakaan sano hänen povia. Pitääks mun vielä hänelle jutella? Sori, mä oon vähän surkimus. You better hope his lordship hasn't taken it badly. Nyt mä laitan tän. I hope he has. Watch it, boy. A few of my men have won fights against him before and never had a problem. But you could be the first. Now go to the rat house. The bailiff's waiting for you there. All right, Captain. Kiitos, kiitos kapteeni. Mennäänpä nyt puhumaan bailiffille. Missäs bailiffi on? Missä se on? Tuolla asti. No huhhuh. Mä olin menossa jo väärään suuntaan. Bailiffi onkin kai jossain täällä. Onko se täällä? Open. Oho. Sori. Anteeksi, kun mä en oikeesti tiedä minne mun pitää mennä. Onko hän sitten täällä? Täällä? Uskallatko mä nyt tulla tänne? No tänne mä saan tulla. Kelle mun täällä pitää jutella? Missä? Ei kun mä oon taas ihan väärässä rakennuksessa. Onks tää bailiffi? Ei. Tää näyttää mun isältä. Mut se on kyllä vähän erinäköinen, mut samat vaatteet. Onks bailiffi täällä? Bread, fresh bread.
Vitsi, mulla on nälkä, mun pitäis ruokaakin hakea. Tää peli ei kyllä hirveänä ohjeista, että minne pitää mennä. Oot sä bailiff? Ei. Oot sä bailiff? Ei. Oot sä bailiff? Et. Mä en oikeesti nyt tiedä. Oot sä bailiff? Parempi ois olla. Sä oot bailiff. Jesus Christ be praised. Sanoppa muuta. Mikä tää tähtijuttu oikein on? Kuka voi opettaa mua lukemaan? I want to learn to read. Who should I go and see? There's a retired scribe in Uzhitz. He could teach you. Okei. Joku voi opettaa mua lukemaan. I'm to put myself under the bailiff's command. Ah, so you're the young man Sir Radzig appointed. Yes. Very well. Sir Radzig asked me to test you a little, and as it happens, you've come at the right time. We've a few disputes to settle. It seems some of your former neighbors have been acting quite inappropriately. I was hoping having one of their own on the town watch might help sort things out. Sä voit luottaa Count on muhun. me, bailiff. You're certainly bold. I like that. Have you been to see Captain Bernard? Haluuks mä sanoa ton? Mä laitan tän. I have, and I have the bruises to prove it. The captain doesn't hold back. The harder the training, the easier the battle. Well, anyway, you're going to assist my town guard. Come to the church in the afternoon. Yaroslav the watchman, Nightingale they call him, will wait for you there. He'll show you around the town and teach you a little about keeping the peace. And you need to stop by the armory to pick up some gear. Yes, bailiff. Okei. Onko tää niinku joku muu tehtävä? Voinko mä ton myöhemmin tehdä? Farewell. Kun mä en ehkä nyt ala sitä tehdä, kun mä en tiedä miten tässä nämä tehtävät toimii, että jos sä et tee heti, niin häviiks ne? Pick up your kit. 11-19, missä tuolta? Paljon se kello on? Hyvin on aikaa. Ei kun 11. Paljon mä nyt äsken katsoin se kelloa. Kello on 10. No mennään tähän. Ollaan tunti sitten. Tunti nojaillaan seinään. Sitten kirkkoon. Miten tänne kirkkoon pääsee sisälle? Pitääkö mun tänne tulla kaivaa hautoja yöllä? Luulisi. Täällä. Vai oliks tää se missä? Katsotaanpa hetki. Ei kun tässä mennään siihen partioon. Enhän mä sinne halua vielä mennä. Mun piti hakea nää tavarat. Ei mennä vielä minnekään partioon. Haetaan mieluummin tavarat. Mä oon kyllä ihan hukassa tässä pelissä, että minne pitää aina mennä. Et nytkään, no ei näköjään tonne pidä mennä. Lower room in armory. Hää? Onks tässä niinku mikään näistä armory? Onko se jossain täällä? Täällä. Täällä se on. Did someone send you here for something? No varmaan lähetti. I was told to pick up a kit here. Name? Henry. And in fealty too? Sir Radzig Cobbler. Yes, I've got you. Well, come on in then. Make yourself at home, Henry. If my memory serves me, you're entitled to a helmet, a gambeson, and a club. That's all. You want a kiss and a hug as well? I mean equipment. It's quite enough for patrolling the town. You're there to stop trouble, not start it. I feel quite hungry. Taas valittaa nälkää. Pick up your kit. Eikö mä sain jo? Okei. Kiitos. Kukas tuolla seisoskelee? Mutta Edam ja Adam juustot on tossa, mutta me päätetään tää jakso tähän. Oli aika treenitäyteistä, ei me vieläkään olla isoilla seikkailuilla, mutta mentiin pääjuonna eteenpäin. Ja ensi kerralla voidaan jatkaa pääjuonta tai jotain sivutehtäviä. Pitää katsoa vähän fiiliksen mukaan, mutta nähdään taas ensi kerralla. Ja mikäli tykkäsit videosta, niin paina sitä tykkäysnäppäitä. Minä kiitän siitä ja algoritmi kiittää myös mun lisäksi. Ja muista tilata kanavani, et missaa Et missaa tätä, etkä tulevia pelejä. Se on moi moi!